No niin, tervetuloa takaisin tähän jouluspesiaaliin. Eli nyt seuraa toinen osa tästä hienosta spesiaalista, mistä viimeksi me näimme Fredin painajaisia ja Szymanskin viiksiä ja suurta floppia ja Saturnus 3 salaista avaruusasemaa. Mutta jatketaan videon parissa. Mulla on tässä olutta ja sitten tässä on paketti. Oikeastaan kaksi pakettia, mitkä on nyt saapunut tänne toimitukseen. Siis näiden vielä unboxaamattomien lisäksi. Joten siis on syytä käydä niin kuin nopeasti sitten asiaa. Kyllä. Ja sieltä meillä on ensimmäinen. Oi, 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 oi. Jack Palance. Taistelu avaruudessa. No jumalauta, niin kuin vii vittu, että voi osalla hieno kansi. Toivottavasti tämä kuuluu itse elokuvaan, koska niin kuin, tämä leffa, niin, siis tämä on niin kuin tuttu nimeltä, mutta niin kuin, mä en ole kyllä ikinä tätä kattonut. Ja siinähän on Jack Palance hienot trikoot päällä. Onko tämä joku italialainen tuotanto vai? Kyllä tämä taitaa olla jenkkituotanto. H.G. Wellesin kuuluisa skifi-klassikko ihmisen tulevaisuutta maan saanut. Joo, hei, tämä kyllä vaikuttaa. Tämä on just sitä. Tämä on just semmoinen filmi, mistä minä pidän. Skifiä ja robotteja ja dystooppinen tulevaisuus. Mutta sitten vähän kevyempää kamaa. Kartsan viidakon herra. Oi, oi, kyllä, kylläpä on komia kansi. Tämä ei ilmeisesti ole kyllä niin kuin tästä leffasta, vaan jostain ihan toisesta leffasta, mikä se joku laivafilmi. Hei, Bountyko se on vai mistä se on? Mutta niin kuin, tämä on Tamline KY-julkaisu ja niin kuin sangen harvinainen sellainen. No, takakannesta nyt ei ole kauheasti mitään sanottavaa, koska niin kuin, eipä siellä nyt ole kauheasti mitään kerrottavaa. Siellä on hirveä määrä jotain tekstiä. Mutta niin kuin Kartsan on ilmeisesti joku tämmöinen niin kuin Tartsanin joku tämmöinen klooni, voisi nimestä päätellä Kartsan. Kuulostaa ihan niin kuin joku Kartsa, joku Kari baarista. Niin nyt se on ollut oikein elokuva, sen Kartsan elokuva. Joo, just tämmöistä lätinää pitäisi välttää näissä videoissa. Siksi näissä tulee aina niin kuin pitkä. Joo, sitten, oi oi, oi oi, oi oi, oi oi, oi. Brilliantti Rock. Ja niin kuin siis, jos te arvaatte, mitä mä katselen. Siis totta kai tämän, niin kuin, tämän miehen päätä tässä. Pois alta nollapollat. No niin, siinä onkin hyvä slogani heti. Joo, siis tämähän on tämä Disco Rock Crazy elokuva. Vaikka tässä lukee Brilliant Rock. Mutta tämä on oikeasti italialainen vitun paska leffa. Brilliantti Rock. Mikä löytyy tuota hyllyistä Harley-videon julkaisun. Mutta siis niin kuin, tämä on ehdottomasti hienompi kotelo. Tämä kolmoskanava julkaisu. Brilliantti Rock, missä on tämmöinen. Varsin vähissä pukeissa, no okei, ei sillä ole mitään pukeita oleva, piirretty näin. Joo, siis mä taisin viimeksikin mainita tästä, mutta siis mä henkilökohtaisesti tykkään tosi paljon näistä kolmoskanavan julkaisuista. Ne on järjestäen aika harvinaisia, koska niin tämä on ollut ilmeisesti tosi pieni julkaisija tämä kolmoskanava. Ja niiden kannet on niin kun, noudattaa tätä niin kun, samaa luukkia, se on tämmöinen liukuväri. Yleensä se on vihreä-sininen ja tällainen, mutta niin kuin, yleensä niin kuin, siis nämä on mun mielestä ehkä astetta tyylikkäämpiä sen ajan, verrattuna muihin sen ajan filmeihin, niin nämä kannet, niin kolmos kanava. Eli siis ajalla, kun televisiossa oli vain kaksi kanavaa, niin tarvittiin videolle sitten kolmas kanava. Jees, Brilliantti Rock. En aio sitä toistamiseen kyllä katsoa, se ensimmäinen kerta oli niin pitun tuskaa. Ei, ei, ei. Rikki 1! Tää on ollut ihan vittun pitkään mulla niinku Wanted-listalla, koska mä näin AVGN-videon, siis niinku käykää kattoon, googlakaa AVGN Rikki 1. Eli siis niinku komedialeffa, NS-komedialeffa. Eli siis vähän niinku mies- ja alaston tyyliä on jäljitelty tässä leffassa. Eli niinku kaikkea absurdia tuntuu tapahtuva ja niinku siis missään ei ole mitään järkeä. Siis tämmöinen Zucker-veljesten mies- ja alaston ase ja hei me lennetään komediatyyli. Vaikka ei niinku päälle päin usko, niin se on tosi vaikeaa tehdä tämmöistä absurdia komediaa. Mutta niinku Rikki 1 tekee just sen sillain, miten se tehdään päin vittua. Eli niinku, siis niin kuin absurdia, epähauskaa, mutta niin kuin just sen takia varmasti niin kuin todella viihdyttävää. Siis niin kuin vittu, tämän mä katon ehkä jo tänä iltana. Ei kun en mä tänä iltana pystykään katsomaan, kun mulla on vielä Dolemite-festivaali kesken. Että niin kuin, mutta Rikki kyllä niin kuin on ihan kärkisijalla.
Sitten tämä hei puuttu tuosta kasasta, ja tämä myyjä oli niin ystävällinen, että se muistutti mua, että Pamela Andersoni jäi. Pamela Andersoni unohtui, Snapdragon. No joo, tämä on näitä tämmöisiä ysäri, varmasti näkyy kyllä tissit, vilkkuu varmasti useammassakin kohtauksessa, enkä mä valita kyllä yhtään, että niin kuin näyttää kyllä just semmoilta eroottiselta thrilleriltä, mikä genrenä on kyllä mun mielestä niin kuin helvetin tylsä, mutta niin kuin... No, niinkin voisi sanoa, että niillä on ansio. Ja sitten tulee niin kuin Blaxploitaatio ja Detroit 9000. Niin kuin, siis tämä on kyllä niin kuin mun kirjoissa yksi harvinaisimmista bläkkäreistä, mitä Suomessa on julkaistu. Tämä ei ole ikinä aikaisemmin, ei ole tullut missään vastaan. Ja nyt mä sen niin kuin vihdoinkin näen sen livenä. Ja vieläpä omassa kädessä ja tulossa omaa hyllyyn. Eli Detroit 9000, 70-luvun tämmöinen Blaxploitaatio-elokuva. Joskus olen katsonut tämän DVD:ltä, eikä se nyt laadullisesti nyt niin kauhean vakuuttava ollut, mutta niin kuin tämä ehdottomasti vaatii kyllä uudelleen katselun. Ja mikäpä sen parempi olisikaan se tehdä kuin Hem Video Film, Nordic Video Releasein. Ja siinä se on, Detroit 9000. Toistakaa perässä, Detroit 9000. Ja sitten, nyt tulee tosi absurdia settiä. Pohjois-korealainen ninja-elokuva. Tää kansi ei varmaan ihan kauheasti painota tätä alkuperämaata. Ehkä ihan syystäkin, mutta niinku siis vittu. En ole ikinä nähnyt yhtäkään niinku pohjois-korealaista elokuvaa. Ja niinku tää on ihan pakko katselua. Mutta siis ei tää nyt juoni kuulosta niinku yhtään niinku kauhean niinku epäkonventionaalista. Tässä on jotain ninjataitoja opiskella ja pelätty mestari, julma tyranni. Joo, lopettaa hirmuvallaa ja tappaja-armeen, juu. Eli siis peruslänkkärisettiä, mutta niinku alkuperämaa on tosiaan niinku Pohjois-Korea. Että en tiedä, tää nyt ei tietenkään United Film-tyyliin kerro mitään valmistusvuotta. Että luulen, että siis 80-luvun puoliväliä tai jotain alkupuolta tai ehkäpä 70-luvun puolta on niinku tää on silloin kuvattu, mutta niinku siis hyvin mielenkiintoinen nimenomaan alkuperämaansa takia. Ja sitten hei, kuulkaa, VHS Finland sai joululahjan. Oikein niinku paketissa oli, eli siis nää ei kuulunut siihen kauppaan, mutta oli kyllä niin kiva kaveri tää tyyppi, sama mistä mä hain nääkin, niin antoi oikein joululahjan sitten, koska hän tietää, että VHS Finlandin äijä kyllä tykkää hyvistä VHS-elokuvista. Joten nyt sitten... Ai, kun on hyvä. Oi, Deathstalker. Kuinka voisin olla itkemättä onnesta nähdäkseni Deathstalker ja kuinka hieno kansi se on. Katsokaa. Deathstalker. Vittu. Tää on ihan niinku jostain niinku roolipelin kannesta tai joku semmonen Commodore 64 pelin kansi niinku, tiedätkö, että kansi oli paljon hienompi kuin itse sisältö. Mutta niinku Deathstalkerin kohdalla se ei välttämättä pidä paikkaansa, koska kyseessähän on loistava filmi. Valitettavasti kasinovideon julkaisu on kyllä ikävästi saksittu ja siihen pitää kyllä joskus paneutua ehdottomasti tuolla Videobutcherin puolella. Mutta niin kuin Deathstalker on kyllä niin kuin ihan todella suositeltava leffa kyllä kaikille hyvän barbaarifilmin ystävälle. Saamari, että sitähän saa kyllä niin kuin DVD:llä on saatavilla ja oliko sitä peräti jo Blu-raykin julkaistu sitten. En nyt muista ihan tarkkaan. Taisi olla joku siis semmoinen, taisi olla Shriek Zone tai jonkun, missä oli Deathstalker 1 ja 2 semmoinen tupla Blu-ray. Ja jatko-osista puheen ollen, niin siis en ole kyllä ikinä nähnyt yhtäkään Deathstalkerin jatko-osaa. Että niin kuin, se on vielä tämmöistä niin kuin tuntematonta rajaseutua meikäläiselle. Ja tämä on Roger Cormanin tuottama leffa, ja sen takia sitä jatko-osia on sitten tehtailtu varsin, varsin tiuhan tahtiin. Joo, suosittelen, fucking ei, Deathstalker. Ja sitten meillä on vielä yksi joululahja täältä. Ai. Mama. Oi. Kadonneen maailman soturi. Robert Kinty elokuvassa The Warrior of the Lost World.
Oi, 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 ja siis niin kuin vittu, Nordic Video julkaisema Hemvideo film, laatu, Nordic julkaisu kyllä, niin kuin siis italialainen tuhon jälkeen elokuva, vai oliko tämä tuhon jälkeen elokuva? No anyway, se löytyy tuolta, mulla oli pitkään ollut toi tanskalainen kasetti nimellä Matt Rider ollut hyllyssä, mutta niin kuin tätä mä oon pitkään kyllä niin kuin kaipaillut, koska tämä kansi on jotenkin, ja tämä suomenkielinen nimi, niin nämä kansien nimi, nämä jotenkin on semmoinen kokonaisuus, jotenkin täysin, niin kuin, täysin vastustamaton kokonaisuus. Ja siis niin kuin, kyllä, tämä on hyvä. Siis genressään kyllä niin kuin ehdottomasti siis tämmöistä, niin kuin, ei nyt parhaita, mutta niin kuin selvästi paremmasta päästä, kyllä tämä Warrior of the Lost World. Ja nyt siis niin kuin, kun kertaan nyt puhutaan Nordikin näistä post-holokaust-elokuvista, niin mun on ihan pakko nyt lesoilla, koska niin tämä on niin viimeinen, mikä multa puuttu niin Nordikin julkaisusta, Suomen julkaisusta hyllystä. Eli mä otin nämä oikein tässä esiin. Eli siis niin multahan löytyy Death Warriors, kuoleman soturit. Ai saatana, tämä on kyllä perkeleen hyvä. Siis niin kuin, hyvin, tosi harvinainen kasetti, että niin kuin, en ole ikinä nähnyt missään myynnissä, paitsi Tampereen elokuva-aitassa joskus vuonna 90 jotain pöyristyttävän hintaan 80 markkaa. Ja tämä on alkuperäinen hintalappu ja mä oon henkilökohtaisesti sen silloin sieltä ostanut. Ja tämä on niin kuin hyvin säilynyt kyllä hyllyssä ja katsottu useampaan kertaan. Ja todella hyväkuntoiset paksut molokannet. Mikä voisi olla parempaa? Mutta joo, mennään eteenpäin. Ja samaa, samaa sarjaa. Perkele, Texas V2000, Hemvideo film. Logo siinä kannassa, eli Joe DeMaton 2019 Texas Gladiators, vai mikä se vuosiluku? No okei, niin kuin koulussa sanottiin, ei ole nimet ja vuosiluvut tärkeitä, mutta siis pääasia on se, että tässä lukee Texas V2000 ja ohjaaja on Joe DeMaton. Ja tässä näyttelee Al Cleaver ja ketä kaikkea tässä nyt olikaan. Ja tämä on kyllä valitettavasti tykerösti saksittu tuo Hemvideon julkaisu, eikä se nyt mikään älyttömän verinen leffa ole. Ja hei, vinkkinä voin sanoa, että YouTubesta löytyy leikkaamaton versio, jos haluatte sen katsoa. Kande se katsoa, koska niin kuin kyseessähän on varsin huipputasoinen elokuva. No, tämä nyt ei ole italialainen filmi, mutta mä otin sen nyt esiin, koska niin kuin, tämä on harvinainen kasetti ja erittäin hyvä leffa. Ja todella ehdottomasti tuhon jälkeen elokuva, vaikka tämä onkin tämmöinen enemmän draama, kun taas nämä on aktion painotteisia elokuvia, mutta tämä on draama. Niille, jotka ei ole nähnyt The Day After-elokuvaa, niin täytyy sanoa, että niin kuin kyseessä on vaikuttava elokuva, jonka on ohjannut Niklas, sanas nyt tämä, siis ton, oi vittu, mä unohdin taas. En mä muista, Niklas jotain, mikä on sama tyyppi, mikä on ohjannut Star Trek 2 Wrath of Khan. Ja niin tarina kertoo, että Ronald Reagan oli katsonut tämän elokuvan ja niin kuin ollut syvästi järkyttynyt tästä. Ja silloin hän antoi käskyn, että niin kuin meidän pitää nyt miettiä asioita, että miten me päästään ydinaseista eroon. Ja jos tämä pitää edes vähänkään paikkaansa, niin silloin mun mielestä elokuvan tekijä on kyllä tehnyt semmoitteen urotyön, mistä pitäisi antaa niin kuin satana Nobelin palkinto vittu parhaasta Oscarista. Tai jotain. Joo, se oli loogisesti sanottu. Mutta sitten, oi, Shannon taistelija. Tätähän mä tuossa Karon videolla fiilistelin, ja tässähän näkyy hienosti yllätys, raiskaus ja tissi täällä takakannessa. Niin tämähän on huippuleffa, Shannon taistelija. Tää löytyy myös omaksi videona, mutta niin, tää on selkeästi kyllä superior, tää Nordicin. Ja kas kummaa taas, paksut molokannet, että tää tuntuu olevan Nordikeissa tää teema, että molokansia olla pitää. Joo, niin. Niin. Tämä on myös Joe DeMaton filmi ja tämä on myös leikattu, mutta ei ehkä niin tökerösty kuin tämä Texas V2000. Ja siis todellakaan nyt ei puhuta mistään vittu fullsigoresta, vaan niin ihan tökköön perusväkivalta. No anyway, niin on se joskus ihan junnuna nähnyt ja silloin tosiaan niin sit tyyli 5 tai 6 vuotiaana mun kaverilla oli se omaksi kasetti. Ja sitten okay, katsotaan tämä. No vittu, mehän katsottiin ja oi, se oli hyvä. Ja siis niin kuin, no siihen aikaan mä en ollut kyllä varmaan nähnyt raiskauskohtausta. Ja mun mielestä se on kyllä typistetty tossakin vähän se. Mutta niin kuin, kyllä sitä nyt tajuaa, mitä siinä tapahtuu. Ja se ei ole kovin miellyttävä kohtaus, missä mutantti raiskaa tämän telepaatikko naisen.
jota esittää Laura Gemser, Emmanuel. Ellen mä nyt ihan taas muista jotain ihan omiaan, mutta anyways, siinä se on. Jees, Shannon taas. Ja viimeisenä, kenties porukan harvinaisin näistä, en ties Death Warriorsin kanssa, niillä on varmaan kohtalaisen tasaväkinen skaapa, mutta tästä maksoi huomattavasti enemmän kuin 80 markkaa. Shi-Naaras soturi. Joo, Sandal Bergmanin, tää tämmönen, no okei, ei tääkään ole italofilmi, mutta niinku siis tuhon jälkeen elokuva ja siis niinku voisi kuvitella tästä kannesta, että oi, tosi kova leffa, mutta niinku, ei se kyllä mun mielestä ole kyllä. Että niinku, no ehkä se johtuu siitä, että sitä ei ole nähnyt silloin niinku kiluna, niin ehkä silloin saisi paremmin se osviitaan siihen. Mutta niin kuin ajattelin nyt siis kuitenkin näin joulun kunniaksi ja tällainen bonuksena esitellä myös nämä muut ydinsodan jälkeen elokuvat, mitkä nyt löytyy täydellisenä Nordic Videon julkaisun kokoelman. Voi vittu, olipa hyvä lause. No, mutta siis jos mä, siis voi hyvin olla, että mä unohdan jonkun merkittävän Nordic Video ydinsota julkaisun. Hei, Defcon 4. Hetkinen, kyllä sekin löytyy. Miksen mä muistan ottaa sitä? No hei. Siis kyllä mulla on Defcon 4, mutta siis se on hyvin keskinkertainen filmi, eikä mitenkään älyttömän harvinainen, joten ei ihmekään, että mä en muistanut sitä. No mutta ei Defcon 4 kuin Defcon 1. No, mutta niin kuin siinä niitä on, ja ilmoittakaa, sanokaa toki mulle, jos mä unohdin jotain. Ja sanokaa, jos tuli näistä jotain mieleen näistä tota noin, niin joulun paketeista, mitä tässä on. Mutta hei. En tiedä, koska palaan seuraavan kerran, mutta niin kuin siinä on kyllä tota urakkaa vielä, että tota noin, niin kyllä mulla tässä tekemistä on ja videoita kuvattavana ja paketteja on taas postissa, että niin kuin kyllä mä taas takaisin tässä tuun, että, mutta ei mitään, niin hyviä tota noin, niin joulun odotuksia sitten vaan kaikille. Moro!